Nyt taas hälytysajoneuvo liikkeellä. Ihmiset hyvin nopeasti väistävät pois tieltä ja tekevät väylän tähän, mutta hälytysajoneuvo menee tälläkin kertaa eri suuntaan. Mutta tässä ehkä näkyy se, että ei nämä mielenosoitukset hälytysajoneuvoja ala pysäyttämään. Morjesta, kuten näkyy, mä oon taas täällä Helsingissä. Mä tulin tänne siksi, että täällä alkoi oikeastaan jo eilen Elokapinan kesäkapina. Ja mitä mä katsoin, niin ilmeisesti Senaatin torilla on nyt tällainen kapinakeskus pystyssä. Mä suuntaan eka sinne. Tarkoitus on selvittää, että mistä tässä Elokapinassa on kyse. Nyt mä oon tosiaan täällä Senaatin torilla. Täältä löytyy tää kapinakeskus. Mä käyn katsomassa, jos mä saisin yksi tai kaksi haastattelua. Ja tässä vaiheessa mun täytyy todeta, että mä en tosiaan itse ole Elokapinan toiminnassa mukana. Mä en tiedä, mitä tänään tapahtuu, mutta jännityksellä odotan. Haluaisitko sanoa, että missä me nyt ollaan, tai mikä tämä meidän takana oleva asia on? Se on Elokapinan kapinakeskus, eli se on tässä meidän kesäkapinan yhteydessä pystytetty suunnilleen viikon verran pystyssä oleva teltta, missä koordinoidaan näitä meidän tapahtumia, missä voi tulla juttelemaan meille tai muuten näkee, että minkälaista tämä menikin on. Joo, mitä mä katsoin, niin tuolla aika paljon tuosta audio PA-kamaa. Onko tässä ollut keikkoja tai jotain tällaista muuta ohjelmaa? Joo, tässä on tämän viikon aikana täällä on koulutuksia, mutta ihan tällaista viihdettäkin, että tulee artisteja soittelee ja voi käydä lukea kirjoja ja kaikkea enimmäkseen hengailuun tarkoitettu. Entä sitten jos ihmiset näkee kuvia tästä somessa tai sattuu kulkee ohi, niin kannattaako tulla tutustumaan paikkaan vai mitä? Joo, jos haluaa tietää mistä tässä on kyse, niin voit olla juttelemaan meille. Joo, kiitoksia. Tää oli varsin tällainen mukava auringonsuoja, tää Senaatin tori on aina niin hirveässä paahteessa, mutta siellä näytti olevan kirjoja ja penkkejä ja varmaan jotain vettä, kahvia, tämän tyyppistä. Kysyin näitä muita kysymyksiä sitten muilta ihmisiltä, mutta tää on. Kiitoksia tästä. Siinä oli toi Elokapinan kapinakeskus, sinne lappas koko aikaa uutta väkeä tällaiseen kansalaistottelemattomuuskoulutukseen. Mua kiinnostaa tietenkin nämä suoran toiminnan aktiot, joten mä menen nyt tuohon keskustan tuntumaan passiin katsoa, että missä kohtaa poliisiautot lähtee liikkeelle ja seuraa niitä sitten paikalle. Kyllä myös hevospoliiseja, joten eiköhän tää on nyt se suunta, mihin meikän pitää mennä. No niin, nyt alkaa selkeästi tapahtumaa. Poliisilla soi vilkut, väkeä menee tielle. Toisessa suunnassa ihmisiä puskee tiellä. Tämän tyylisiä massa-aktioita, mitä mä oon Suomessa nähnyt, varsinkaan kadunvaltauksissa yleensä se niin kun lähtötilanne ei ole ollut näin iso. Mutta mä lupasin kuitenkin vähän niin kun selvittää, että mistä Elokapinassa on kyse. Joten nyt mä koitan löytää muutaman haastateltavan, jos joku vaikka haluaisi vähän avata sitä, että minkä takia täällä tänään ja mitä tästä eteenpäin ja mitä Elokapina oikeastaan vaatii näillä aktioilla. Täällä on nyt suljettu Mannerheimin tie. Tää on ehkä yksi isoimpia tällaisia katublokkauksia, mitä mä oon Suomessa nähnyt. Jännittikö lähteä tällaiseen?
No joo, kyllä jonkin verran jännitti, koska niin, onhan se niin kun, aika iso juttu blokata näin iso katu ja kun poliisi on aiemmin toiminut kyseenalaisesti vastaavissa tilanteissa, niin kyllä se jännitti joo. Mutta nyt te olette onnistunut tai jotenkin Elokapina on onnistunut hoitaa asian niin, että ainakaan mä en ole vielä nähnyt mitään repressioita poliisin toimelta tai mitään vastaavaa aggressiivisuutta kuin viime kerralla. Joo. Joo, kyllä meillä on siis ihan niin kuin rauhanomainen mielenosoitus ja ei ole tarkoitus mitenkään niin kuin provosoida tai... Joo, Elokapinahan on väkivallaton kansanliike, mutta haluaisitko sanoa, että minkä takia tänään ollaan täällä kadulla blokkaamassa, koska katsojat ei välttämättä tiedä. Me ollaan täällä kaduilla blokkaamassa sen takia, että Suomen hallitus ei ota ilmastokriisiä tarpeeksi vakavasti, ei niin kuin tiedota siitä tarpeeksi, eikä tee niin kuin tarvittavia toimenpiteitä ilmastokriisin hidastamiseksi. Et meillä on se niin kuin tieto, että nyt pitäisi toimia, mutta ne toimet ei ole riittäviä. Ja tämä on meidän niin kuin protesti sitä vastaan ja me aiotaan istua tässä niin kuin sen vuoksi. Mitä mä katsoin, niin suuri osa suomalaisista haluaisi voimakkaampia ilmastotoimia. Niitä ei kuitenkaan tapahdu. Onko mitään viestiä sellaisille ihmisille, jotka ehkä haluaisi, että asioita tapahtuisi enemmän, mutta ei vaikka ole täällä tänään? No me kehotetaan tietysti kaikkia liittymään Elokapinaan. Elokapinassa on paljon erilaisia niin kuin rooleja, mitä voi tehdä. Kaikkien ei ole pakko istua kadulla. Niin, kaikki mukaan on meidän voiko viesti. Voiko niitä rooleja vähän avata, että minkä tyyppisistä rooleista on kyse? Tässä ilmeisesti ihmiset on niin kuin blokkaamassa, mutta tavallaan jos haluaa osallistua, mutta ei vaikka haluaisi blokata, niin minkälaisia... ehkä niinku rooleja ihmiselle olisi tarjolla? No, meillä on kaikenlaisia taideryhmiä ja mediaryhmiä ja sellaista, että paljon niinku asioita, mitkä ei liity niinku suoraan tämmöiseen niinku kansalaistottelemattomuuteen. Eli vähän jokaiselle jotain ja eri tasosta toimintaa, mihin voi joo, tulla mukaan. Kyllä, ja resurssien mukaan niin kuin aina voi olla mukana, että kaikki toivotetaan tervetulleeksi ja erilaiset ihmiset erilaisen taitojen kerran. Jes, kiitoksia tästä oikein paljon. Kiitos. Kiitos. Elikäs, täällä on nyt blokattu Mannerheimin tie kokonaisuudessaan. En muista, koska tällaista olisi tapahtunut Suomessa. Jännittikö lähteä mukaan tällaiseen aktioon? Kyllähän se jännitti. Mutta lähit kuitenkin. Minkä takia? No, mä oon ollut Elokapinan toiminnassa nyt vuoden mukana ja seuraillut aktioita ja ollut muissa rooleissa kuin blokkaajana ja ollut jo pitkään näissä aktioissa mukana, koska tämä asia on tosi akuutti ja mä en näe mitään vaihtoehtoa kun kapinoinnin tässä vaiheessa varsinkaan, niin oli sille aika luonnollinen päätös lähteä mukaan. Joo, ja mikä Elokapinan asia on? Eli Elokapina vaatii sitä, että hallitus aloittaisi kriisiviestinnän ekokriisistä ja niin kuin Suomessa laajalti. Ja semmoisen kriisiviestinnän, vähän niin kuin tämä koronaviestintä, joka saavuttaisi niin kuin monia ihmisiä. Ja sitten nyt ollaan aika kriittisessä tilanteessa, koska Pariisin ilmastosopimuksen raameissa, kun on luvattu jo pysyä, ihan hieno juttu, niin että periaatteessa jos tällä menolla jatkettaisiin, niin 4 vuoden päästä pitäisi kaikki sammua. Eli 4 vuoden päästä ei lämmitys pelaisi, ei autot liikkuisi, jos niin kuin oikeasti piettäisi se lupaus. Niin se tavallaan se niin kuin median kiinnostumattomuus tästä aiheesta yhdistettynä tuohon todellisuuteen tuntuu niin sietämättömältä, että ihan mielenterveyteni takia on tässä toiminnassa mukana, että sille yksilösyistä myös.
Joo, tuo oli itse asiassa hyvä pointti se, että korona on tavallaan, koronan suhteen me ollaan nähty vuosi tällaista äärimmäistä kriisiviestintää ja se on otettu tosissaan ja siitä on puhuttu ja se on tavallaan nimenomaan ollut kriisiviestintää ihan eri mittakaavassa kuin mitä me ollaan ikinä nähty tähän mennessä ilmastokriisin suhteen. Koronassa tuli myös mieleen se, että nyt on ollut tavallaan vähän hiljaisempi vuosi kaiken kansalaistottelemattomuuden suhteen, koska ei ole tavallaan niin kuin kansalaistottelemattomuuteen kuuluu yleensä ihmisten kohtaaminen kasvotusten. Jos nyt tämä korona alkaa hellittää, niin nähdäänkö me lisää tämän kaltaista toimintaa? Tämän kaltaista ja monen muun kaltaista. Tämä Elokapinan strategiat on aika moninaisia. Nämä tieblogit on vain yksi osa. Ja jos seurailee somea, niin näkee sen laajuuden, ainakin osan siitä, että meillä on taideaktioita, missä tehdään, nämä perustuu performansseihin ja sitten on ihan siis sellaista infon tuottamista paljon someen, Instaan, Facebookiin, Twitteriin. Ja sitten on myös tämmöistä uusiutuvaa kulttuuria, mikä on niinku tavallaan sitä, että pohditaan, että mikä se tulevaisuus, joka olisi kestävä, niin mitä se niinku pitäisi sisällään. Et monenlaista toimintaa on, että tämä tieblokki on, niinku, mä sanoisin, että tämä on semmoinen 3% kaikesta. Yeah. Että tämä niinku uutisiin näkyy, koska tällä tieblokilla me päästään mediaan. Mutta tämän tieblokin taustalla on niinku se 97% kaikkea muuta myös ja yhteistyötä muiden organisaatioiden kanssa. Mainittit sosiaalisesta mediasta seuraamisen. Jos nyt joku katsoja tavallaan haluaisi seurata sosiaalisesta mediasta, niin mistä pitäisi lähteä etsimään? No meillä on some-tiimissä on semmoinen jatkuva vajaa porukka, että ei riitä niinku tarpeeksi tekijöitä kaikille alustoille, että tällä hetkellä mun mielestä Instassa on niinku paras resurssitilanne, että Instan seuraaminen siinä mielessä on hyvä. Ja sitten Facebook, myös Twitterissä on ehkä kaikista vähiten resursseja, että suosittelen eka ehkä Instaa, sitten Facebookia ja sitten Twitteriä niin resurssien puolesta nyt tällä hetkellä, mutta tähän tilanne muuttuu koko ajan. Eli jos on ilmastonmuutoksesta kiinnostuneita someammattilaisia, niin kannattaa hakeutua lähempään Elokapina-ryhmään. Tulkaa tosiaankin siis ihan. Joo, tämä blokkaaminen on niin paljon näkyvillä, että ihmiset niinku hakeutuu näihin hommiin ja sitten se taustatyö vaatii hirveästi työtunteja, että siellä ei ole tarpeeksi porukkaa. Mutta Elokapina pyrkii koko ajan liikkeenä kasvamaan, eli uudet jäsenet on tervetulleita. Joo. Kyllä. Ja ketkä tavallaan on, niin kun, ketkä voi tulla Elokapinaan? No kaikki, jotka jakaa arvot, jotka on meidän nettisivuilla ja tietenkin ne ei ole semmoisia absoluuttisia, meillä on kaikilla omanlaisia käsityksiä niistä, että niin kuin jakaa arvot ja on valmis niin kuin reflektioon ja sellaiseen jatkuvaan kehittymiseen ja sellaiseen, ja yhdenvertaisuus kiinnostaa semmoiset henkilöt. Mä en ymmärtänyt, että tämä ei ole esimerkiksi pelkästään nuorten liike, vaan ei todellakaan. Että kaiken ikäiset on tervetulleita kaikista yhteiskuntaluokista. Siis ja me tarvitaan vanhoja ihmisiä sen takia, koska mitä vanhempia ihmisiä aktioissa on mukana, niin sen kivemmin poliisien kanssa vuorovaikutus menee. Eli kaikki vanhemmat katsojat kanssa liittykää lähempää Elokapinan paikallisryhmään, vai kutsutaanko niitä paikallisryhmäksi? Joo. Paikallisryhmää siis, joo. Hei, kiitoksia tosi paljon haastattelusta. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Olitteko täällä alusta asti mukana? Joo, ollaan oltu molemmat. Me ollaan semmoista samaa lähiryhmää, että täällä ollaan niinku ryhmittäin. Me ollaan Liisan kanssa molemmat samaa ryhmää, niin tultiin tänne yhdessä. Mielenkiintoista. Mä kysyn tuosta lähiryhmäjutusta kanssa myöhemmin. Jännittikö lähteä tällaiseen aktioon mukaan? Oliko tämä ensimmäinen kerta? Mulle oli ihan ensimmäinen kerta blogissa. Ja meillä on kyllä sille Elokapinassa aika hyvät ne koulutukset ennen kuin tulee mukaan tällaisiin, niin että tavallaan oli kaikki tietoja aika hyvin niin kuin tiedossa, että jos tulee kaikki erilaiset skenaariot, että miten sitten toimitaan. Mutta kyllä siinä tietysti aina on vähän sellainen, että kun on ensimmäistä kertaa tekemässä jotain uutta, niin se jännittää. Mutta jotenkin yllättävän vähän mua jännittää. Mä olin jopa vähän pettynyt siihen, että ei tullut semmoista kunnon jännitystä. Joo, tää on itse asiassa mun toinen blokki. Ja mun ekassa blogissa me oltiin koronarajoitusten kanssa tosi pienessä joukossa. Itse asiassa me oltiin vaan kahdestaan. Ja se oli tosi paljon jännittävämpää kuin tää, missä on tosi paljon ihmisiä. Ja me tunnetaan oikeastaan mun ryhmän kanssa jo tosi hyvin. Niin ei oikeastaan jännitä, kun on tuttuja ihmisiä ympärillä ja luotettavia.
Joo, mä oon ymmärtänyt, että Elokapina tosiaan ainakin suosittelee, onko se edellytys, että toimitaan sellaisissa niin kuin pienryhmissä tai läheisryhmissä? No ei ole silleen, siis se on tosi suositeltavaa, mutta tavallaan kyllä on elokapinallisia, jotka ei kuulu lähiryhmiin, mutta esimerkiksi nyt täällä blogissa, niin kaikki blokkaajat vaikka kuuluu lähiryhmään, ja sitten jos haluaa tulla sille vaikka kesken blogin mukaan, niin sitten sulle etsitään täällä lähiryhmä silleen, että nyt kaikki blokkaajat, niiden on niin pakko olla lähiryhmässä mukana. Mikä oma kokemus, tuntuuko, että se on hyvä systeemi, että on tällaisia lähiryhmiä? No mun mielestä ainakin on tosi hyvä, koska just tämmönen blokkaaminen voi tuntua tosi jännittävältä, ja on tosi kiva, että on ihmisiä, ketä jo tuntee, ja sit myöskin se, että kun tässä kuitenkin aika kuluu aika hitaasti, niin sitten on jotain juteltavaa, kun tuntee jo vähän ihmisiä ympärillä. Että se tuo semmoista luottamusta ja myös sit vähän ehkä semmoista, että on jotain tuttuja ja on kiva jutella sit jostain. Joo. Oletteko se tutustunut uusiin ihmisiin Elokapina tai toiminnan kautta? No mä en itse tuntenut yhtään ketään elokapinallista silloin, kun mä tulin mukaan. Ja nyt mä tunnen kymmeniä, eli kyllä. Joo, mä oon kans tutustunut, että mä tunsin ehkä muutaman ihmisen, ketkä sit houkutteli mut tähän toimintaan mukaan. Ja sit nyt meillä on erilaisia työryhmiä ja sit on just tää lähiryhmä ja kaiken muidenkin kautta niin täällä kyllä tutustuu, että varsinkin jopa täällä blogissa tutustuu, kun käy vähän juttelemassa ihmisille, niin tutustuu kyllä tosi paljon uusiin ihmisiin, että mä oon saanut tosi kivan yhteisön tästä. Jos ajatellaan sillä, että jos on joku henkilö, joka tavallaan katsoo vaikka nyt uutisia, sit miettii, että tavallaan haluaisi olla tuolla mukana, mutta ei tunne ketään, onko sellaiselle henkilölle jotain viestiä? Kannattaa ihmeessä tulla mukaan. Mä olin kanssa just sellainen henkilö, joka katsoi uutisia ja ajattelee, että haluaisin olla mukana ja en tunne ketään. Ja sen jälkeen mä menin perehdytykseen ja menin koulutukseen ja on kyllä ollut jotenkin tosi helppo tulla mukaan. Ja sitten myös aina, jos haluaa tulla mukaan, niin kun saa vaan johonkin elokapinalliseen kontaktiin jotain meidän koulutukseen tai muiden väylien käyttö, niin sitten kyllä sieltä tuetaan ja autetaan mukaan yhteisöön. Että ei ole mikään este se, että ei tunne ketään ennestään. Joo, jep, että kyllä täällä niinku löytyy varmasti oma paikka ja kaikille löytyy jotain. Et meidän kaikki perehdytykset löytyy esimerkiksi Elokapinan Facebook-sivuilta. Myös Instagramissa on tietoa ja Elokapinan nettisivuilla. Eli sieltä löytyy perehdytykset ja sitten myös kansalaistottelemattomuuskoulutukset. Kumpaan vaan niistä menee, niin pääsee varmasti toimintaan mukaan. Ja sitten löytää uusia kavereita ja oman paikkansa täällä yhteisössä varmasti. Voiko vielä kysyä, että minkä takia tänään tulitte tänne? Voi kysyä, se on hyvä ja tarpeellinen kysymys. Mä tulin tänne itse siksi, että mä oon aina ollut huolissani siitä, mitä maapallolla on tapahtumassa. Eli on tapahtumassa 2 asteen kuumeneminen, jonka jälkeen tää ei ole enää sellainen paikka, jossa ihmisen tai muiden eliöiden olisi kiva. Mutta siis tulin mukaan sen takia, että mä oon itse ollut pitkään huolissani siitä, mitä maapallolla tapahtuu. Ja mä oon kokenut siitä tosi kovaa syyllisyyttä, että mä oon tavallaan mukana tässä yhteiskunnassa, joka toimii tavoilla, jotka on tuhoisia eliöille meidän ympäri. Niin kuin, ehkä alun perin mä oon ollut huolissani luonnon kohtalosta ja sitten mitä enemmän on niin kuin oppinut tietämään tämän tilanteen laajuutta, niin sitä enemmän on ollut huolissaan myös ihmisten kohtalosta, erityisesti nyt vielä niin kuin haavoittuvammilla alueilla, mutta kyllä myös tulevien suomalaisten kohtalosta. Ja sitten jotenkin ehkä se sellainen, että mulla on ollut ihan hirveän huono omatunto siitä, että mä oon mukana tällaisessa niin kuin yhteiskunnassa, joka toimii näin. Ja siksi mä haluan olla nyt muuttamassa sitä yhteiskuntaa ja sen takia mä istun täällä. Joo, mä komppaan ihan täysillä, mitä sä sanoit äsken. Ja ehkä mulle semmoinen isoin syy on se, että Elokapinan yksi toimintaperiaate on se, että me ei saateta ketään yksilöä häpeään. Eli tarkoittaa sitä, että maapalloa ei voida tai ilmaston kuumenemista ei voida hidastaa sillä tai pysäyttää sillä, että yksilöt tekee valintoja. Ja se on mulle se isoin juttu, että oikeastaan isot tahot tekee semmoista mainontaa, että teidän yksilöiden valinta on se, että te ostatte vihreämpää, 2 kertaa kalliimpaa sähköä ja käytte lyhyemmissä suihkuissa. Ja se on teidän vika, että tämä maailma on tässä tilanteessa, vaikka oikeasti tähän tarvitaan isoja päätöksiä. Ja mä arvostan sitä Elokapinassa, että ei kohdisteta sitä yksilöihin, vaan siihen tahoon, joka oikeasti pystyy tekemään niitä päätöksiä. Ja sen takia mä oon täällä. Ja tässä on ollut nyt vuosi aika tavallaan epäaktiivista kaikilla tai tällaisella kansalaisyhteiskunnan rintamilla, koska on ollut koronatilanne, pandemiakriisi käynnissä. Mutta nyt näyttää siltä, että täällä on tosi paljon porukkaa.
oman käsityksen mukaan enemmän kuin yhdessäkään aiemmassa Elokapinan toiminnassa. Minkälainen teidän näkemys on siitä, että mihin tämä toiminta kehittyy jatkossa? Onko tämä nyt kasvamassa tämä liike, uusia ihmisiä tulossa mukaan? Tämä on kasvamassa eksponentiaalisesti kaikkien toiveiden mukaan. Kyllä, tämä on siis. Me ollaan nyt pystytetty tuonne Senaatintorille semmoinen kuin Kapinakeskus, ja siellä saa vierailla ja siellä pääsee uudet tyypit myös mukaan. Ja siellä vierailee päivittäin tosi tosi paljon uusia tyyppejä. Ja varmasti just tämä kesäkapina nyt aktivoi tosi paljon uusia ihmisiä mukaan, niin kuin aina kaikki meidän aiemmatkin aktiot. Eli kyllä Elokapina on Suomessa kasvamassa tosi tosi paljon. Ja on kasvanut jo. Ilmastonmuutoksen vastainen kamppailu on tosi synkkä ja masentava kamppailu, mutta mikä herättää toivoa? No, välillä on vaikea löytää toivoa, mutta silloin kun sitä löydän, niin kyllä vaikka mun mielestä, niin kuin, mulle itselle on ollut toivoa se, niin kuin vaikka nyt kun mä olen Elokapinassa mukana ja on niin kuin, niissä yhteydessä paljon puhunut näistä jutuista, niin ensinnäkin se, että on niin kuin muitakin ihmisiä, jotka ottaa tämän asian niin kuin sillä vakavuustasolla, jolla se niin kuin kaikkeen pitäisi ottaa, tai vaikka yhteiskunnassa pitäisi päättäjien ottaa, ja sitten myös se, että kyllä tavallaan on maailmassa on ennenkin saatu isoja muutoksia aikaan nopealla aikataululla, ja just vaikka on ihan sillei tutkittukin tosiasiat, vaikka väkivallaton kansalaistottelemattomuus, jota Elokapina harjoittaa, on toimiva keino. Ja kyllä mä en ole varma siitä, että asiat päättyy hyvin, mutta kyllä mä oon toiveikkaampi kuin mä aiemmin on ollut. Joo, mulle antaa toivoa, vaikka esimerkiksi viimeksi, kun mä oon ollut aktiossa, niin mulla tuli todella epätoivoinen olo siinä vaiheessa, kun mä oon poliisiauton takana kiinni otettuna ja siinä tulee vaan niin absurdi olo, että tää systeemi on niin paljon hyviä asioita vastaan. Mutta sit taas tää ihana joukko ihmisiä, kasvava joukko ihmisiä ja lisäksi se, että mulla on ihania sukulaislapsia, jotka on paljon tietoisempia ilmastoasioista kuin mitä mä oon itse ollut, koska silloin kun mä oon ollut nuori, niin se ainoa ilmastoasia, mitä sanottiin, oli, että kerää roskia, että se on hyvä juttu. Ja nykyään nuoret tietää tosi paljon enemmän ja on valmiita tekemään myös päätöksiä. Ja se, että tämä valta muuttuu, mä uskon siihen. Ja mä uskon siihen, että tämä liike kasvaa ja me saadaan asioita oikeasti läpi, koska se on tärkeää. Välttämätöntä. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Eli te olette tullut Joensuusta. Mikä sai lähteä Joensuusta Helsinkiin? Joensuusta Helsinkiin sai lähteä ensinnäkin se, että sosiaalisen median kautta huomasin, että on tämä Elokapina tulossa tänne, kesäkapina tänään. Ja ajattelin ottaa selvää, että niin kuin, miten tähän voi osallistua. Mun mielestä puhutaan nyt niin tärkeästä asiasta poliittisesti, että haluan näyttää niin kuin se oman tukeni. Joo, omat syyt olla täällä on se, että me on nyt liittynyt Joensuun paikalliseen Elokapinaan keväällä, koska tunnen tämän asian olevan tosi tärkeä. Nyt me tulin tänne kesäkapinaan vähän sillä ajatuksella, että me haluan saada mun äänen kuuluviin ja me haluan saada mun äänen osaksi tätä isompaa niin kuin massaa. Ja minusta tuntuu, että tämä on paljon konkreettisempaa, koska me ollaan niin kuin Helsingissä. Ja niin, minusta tuntuu, että saadaan se viesti esimerkiksi sinne hallitukselle paljon niin kuin konkreettisemmin. Jep, mäkin olen ollut Joensuun Elokapinassa mukana nytten jonkun aikaa ja se on ollut tosi voimauttavaa ja hienoa myös. Mutta sitten mun mielestä mä just sanoin aiemmin tänään, että on jotenkin tosi semmoinen historiallinen olo, että me kaikki vaan ympäri Suomen kokoonnutaan nyt tänne yhdessä ja sitten voidaan vaikuttaa paljon. Joo, mitä mä sillain tuossa aikaisemmin puhuin, niin tavallaan näin laaja kansalaistottelemattomuusaktio, jossa ihmiset on näin selkeästi sitoutuneita tähän aktioon, niin taitaa olla pitkälti ennennäkemätöntä Suomessa. Et ei niinku, tavallaan tuu vertauskohtaa mieleen, ainakaan näistä niinku, moderneista tällaisista kansalaisyhteiskunnan protestiliikkeistä. Et. Jep. Tietysti tässä on nyt sellainen asia, että saa nähdä, miten tämä tilanne etenee. Että päästäänkö me sitä kansalaistottelemattomuutta sitten harrastamaan, että jos poliisi ei anna sitä poistumiskäskyä, niin eihän me sitten voida sitä tehdäkään. Niin se tietenkin, mutta toisaalta
mutta niin kuin näkyvyyden kannalta vähän tämä on ihan uskomaton juttu, että näin monta ihmistä on jo valmis siihen. On, ja siis sillä jotenkin tuntuu, että nyt on otettu sillain, että otetaan Mannerheimin tie, eikä oteta jossain niin kuin 2-3-4 kilsaa ydinkeskustasta jotain pienempää tietä, koska kyllä ne kadunvaltauksia Suomessa on vaikka ollut, mutta ei ne ole ollut tässä käsittääkseni tyyliin ikinä. Ja tuleehan tämä jatkumaan vielä nytten koko viikon loppuun asti? Joo, mä kävinkin nopeata, ehdin käydä kattoon sitä kapina keskus nimellä olevaa paikkaa ja siellä itse asiassa sinne lappas sen ehkä noin vartin visiitin aikana varmaan vajaa 10 henkilöä, jotka tuli silloin kysyä, että oliko täällä sitä jotain koulutusta. Eli jotenkin vaikuttaa siltä, että korona ei onnistunutkaan tuhoamaan kaikkia yhteiskunnallisia liikkeitä. Ainakin elokapina näyttää voimaan paremmin kuin koskaan Suomessa. Jep, ja eihän ilmastokriisi häviä mihinkään, vaikka meillä on koronakriisi päinvastoin. Tässä vaatimuksena on ollut yhtenä vaatimuksena se, että otetaan kriisiviestintä. Hallitus ottaa kriisiviestinnän ilmastonmuutoksesta, tai aloittaa kriisiviestinnän ilmastonmuutosta koskien. Ja yksi aiempi haastateltava totesikin ihan hyvin, että tavallaan verrattuna koronaviestintään, niin ilmastosta ei puhuta ollenkaan samalla tavalla. Tuntuuko siltä, että tähän on mahdollista saada muutosta? Tuntuu mun mielestä. Mä uskon oikeasti siihen, että me pystytään vaikuttamaan tosi paljon. Ja kyllähän mekin tässä niinku just myös yksi meidän tehtävä on lisätä ihmisten kriisitietoisuutta niinku jo näillä aktioillakin. Mm. Ja se koko ajan lisääntyy ja sen huomaa niinku itse ympärillään ja sit myös silleen laajemmin. Ja kyllähän tää on niinku mediaa kiinnostanut näköjään tosi paljon. Että niin kuin siinä määrin, mitä kaikki media tästä aktiosta kertoo, niin ne myös kertoo samalla siitä, että miksi me ollaan täällä. Joo, ja palatakseni just tuohon vielä kysymykseen siitä, että voiko ilmastokriisistä tiedottaa samalla tavalla kuin koronasta. Niin totta kai voi. Meillä on se data, joten se on vaan sitten meidän niin kuin median ja päättäjien käsissä, että miten siitä halutaan uutisoida. Joo, mietin, tuossa tuli kans esille se, että tavallaan tämä on myös sitä kriisitiedottamista, eli voisiko jotenkin ajatella, että elokapina ei pelkästään vaadi tavallaan muutoksia hallitukselta, vaan myös jotenkin itse toteuttaa jotain muutoksia, vai miten? Mä en ole hirveän hyvin perillä elokapinasta, niin... Uskaltaako puhua koko elokapinan puolesta? Niin, en ehkä uskalla puhua kyllä koko elokapinan puolesta silleen, mutta kyllä tässä on myös niin kuin suurena missiona minulla ainakin se, että tämä niinku kriisitietoisuus on aivan kaikille. Ja silleen niinku, niin. Ja en tiedä, voiko sanoa, että se olisi elokapinan tehtävä tai velvollisuus tai jotain semmoista, mutta kyllä elokapina on vaikuttanut jo tosi isoihin ihmisjoukkoihin ja myös itseeni, että itse on oppinut ilmastokriisistä ihan hirveästi lisää. Tuohon voin samaistua. Mites? Oliko tämä teillä ensimmäinen tällainen aktio tai toiminta, miksi sitä kutsutaan elokapinan piirissä? Mulla ei ollut ensimmäinen. Meillä on ollut Joensuussa 2 aktioa. Ensimmäinen oli semmoinen parveilu, missä meitä oli 4 ihmistä blokkaamassa tietä aina 5 minuuttia kerrallaan. Ja siellä pidettiin puhe. Ja sitten toinen oli, me blokattiin, tai oli 5 blokkaajaa ja sitten me blokattiin Sirkkalan silta ja saatiin olla siinä melkein 4 tuntia. Mulle tää on itselleni ensimmäinen aktio, jossa mä oon mukana. Et mulla oli kuntavaalit tuossa keväällä, niin niiden takia en oo pystynyt olemaan mukana näissä muissa. Mutta kyllä tähän nyt oikein mielelläni lähden myös tuleviin. Joo, Joensuussa tosiaan ollaan ne pari aktioa tehty nytte. Ja niin, oli siellä se Urhean Samulin yhden kapinakin silloin keväällä vielä. Ja joo. Se Sirkkalan sillä aktio näytti olevan tosi vaikuttavaa, tai se itse motivoi minua siinä mielessä, että silloin itselle tuli se fiilis eniten, että tämä kansalaistottelemattomuus toimii, koska se sai tosi paljon huomioon. Se sai meidän niin kuin elokapinan, Joensuun elokapinan niin kuin henkilömäärä melkein tuplautumaan seuraavassa avoimessa kokouksessa, ja se herätti tosi paljon kiinnostusta ihmisissä.
Niin, ja tämä on siis tosiaan ihan tosi uusi juttu taas niin kuin Joensuussa, tämä Elokapina, että se on oikeastaan tänä keväänä, niin kuin huhtikuusta eteenpäin lähtenyt vasta silleen uudestaan pyörimään siellä. Niin se on ollut minusta tosi hienoa huomata se kiinnostus ja muutos. Nähdäänkö Joensuussa tänä kesänä lisää aktioita? Mitä uskotte? Me on aika varma, että kyllä nähdään. Ja... Varmasti. Eiköhän. Paljon on ihmisillä, ihmiset on kysellyt paljon, että tuleehan seuraavia aktioita ja paljon ideoita ja inspiraatiota. Ja Joensuussa tuntuu niin kuin erityisen paljon siltä, että pystyy vaikuttamaan ihmisiin, koska se on niin uutta just. Eli no Joensuu ei tietenkään ole mikään pieni kaupunki, mutta ehkä just, että siellä on ehkä ollut joku katkos tällaisessa kansalaistoiminnassa tämän tyyppisessä. Mutta tuntuu, että Suomessa pienissä kaupungeissa ehkä monesti ajatellaan, että ei jotenkin kannata siellä yrittää. Pitääkö tämä paikkaansa? Joensuu ei ole pieni kaupunki, sori. Mutta siis sillain niin kuin tavallaan ajatus, että jos asuu jossain kaupungissa, missä ei ole mitään toimintaa, keskikokoinen kaupunki vaikka, niin kannattaako siellä lähteä perustamaan elokapinatoimintaa, jos sellaista ei ole, tai lähteä mukaan elokapinatoimintaan? Mun mielestä ehdottomasti kannattaa, koska tämä on sellainen asia, joka koskettaa meitä ihan kaikkia. Ja meillä on nytkin elokapinassa oli just kynttiläkapina, joka oli sellainen symbolinen, että kaikilla pienillä kunnilla sytytettiin kynttilät kaupungintalon eessä. Kyllä se minun mielestä aina kannattaa, että ei se ole ikinä turhaa lähteä tekemään, koska pointti on siinä, että kun sä sen itse aloitat, niin sä myös levität sitä sanomaa ennemmin tai myöhemmin siihen joku liittyy. Ja sitten jos on oikeasti niin kuin tällainen todella pieni paikkakunta, niin sitten olla ainakin yhteydessä niin kuin lähellä oleviin isompiin paikkakuntiin, joiden toimintaa aivan varmasti pääsee mukaan. Kyllä, siis nimenomaan komppaan tätä, että semmoinen niin kuin puskaradio tuommoisissa pienemmillä paikoilla, niin se kyllä niin kuin tuntuu toimivat. Minusta tuntuu, että Joensuussa niin kuin Elokapina on näiden kahden aktion voimisen ihan niin kuin tosi laajaa, niin kuin Joensuun mittapuulla laajaa huomiota. Ja siis silloin, kun sit oli siellä paikallislehdessä karjalaisessa juttu niin kuin Facebook-sivuilla, niin se oli kaiketi karjalaisen niin kuin eniten kommentteja ja niin kuin huomiota saanut niin kuin postaus pitkiin aikoihin. Ja joensuulaisille tovereille ei ollut tarkoitus sanoa Joensuuta pieneksi kaupungiksi. On se pienempi. Ja en mäkään Helsingissä, vaan Tampereelta. Mä kuulin, että tässä mielenosoituksessa on myös oma tällainen demokraattinen päätöksentekomalli, millä pystytään kesken tämän mielenosoituksen tekemään päätöksiä, joka osallistaa kaikki mielenosoituksen osallistajat. Miten tämä voi toimia? Joo, tosiaan sen nimi on Delikokous. Ja tämä mielenosoitus koostuu tällaisista lähiryhmistä. Ja kun joku, kuka tahansa haluaa koolle tämän delikokouksen, niin hän voi kutsua sen. Ja silloin jokainen lähiryhmä päättää, että kenetkä he lähettää sitten delegaatiksi tästä omasta lähiryhmästään tähän kokoukseen. Ja tässä kokouksessa sitten kutsuja esittää sen aiheen, mistä on päätettävä. Ja nämä delegaatit vievät sen takaisin omaan lähiryhmiinsä. Ja siellä he voivat sitten niin kuin hyväksyä sen sellaisena tai sitten tehdä jotain ehdotuksia, miten se olisi parempi. Ja sitten toinen delegaatti lähetää viemään se takaisin, se hyväksyntä tai se uusi ehdotus tähän delikokoukseen. Ja näitä sitten jatketaan, että nämä delegaatit vie sitä viestiä edes takaisin tämän kokouksen ja lähiryhmien välillä, kunnes sitten saavutetaan konsensus, toivottavasti. Eli onko tämä ihan uusi juttu, onko tätä harjoitettu aikaisemmin Suomessa elokapinan yhteydessä? Joo, tätä tuossa viime syksyllä tässä hätäjarru mielenosoituksessa käytettiin myös. Joo. Minkä tyyppisiä päätöksiä, ei tarvitse mitään yksityiskohtia kertoa, mutta siis minkä tyyppisistä päätöksistä tällaisella voidaan päättää? No esimerkiksi vaikka siitä, että siirrytäänkö me jonnekin toiseen kohtaan, kuinka kauan haluamme olla tässä ja tällaisia päätöksiä. Eli jos poliisi tulee paikalle ja kysyy, että viekää minut johtajanne luokse, niin se on astetta monimutkaisempi prosessi. No todellakin, tällä mielenosoituksella ei ole johtajia, että me niin kuin pyrimme tekemään kaiken sille mahdollisimman suoralla demokratialla ja kaikki on samalla viivalla ja tasa-arvoisia päätöksenteossa. Tämä oli itselle aika mielenkiintoinen juttu. Mä itse asiassa kuulin just äsken, että tällainen päätöksentekomalli on ja halusin tietenkin sitten heti kysyä siitä. Miten tämä on toiminut tähän mennessä?
No ne vähät kokemukset, mitkä minulla on juurikin tuosta viime syksyn tästä hätäjarru mielenosoituksesta, niin minusta se malli oli hyvin selkeä. Ja sitten kun ne päätettävät asiat olivat tuollaisia yksinkertaisia, niin kuin hyvin konkreettisia mielenosoituksen kulkuun liittyviä asioita, niin se toimi kyllä hyvin ja niin kuin nopeasti. Nopeasti saatiin isolle joukolle löydettyä tällainen konsensus. Se on mielenkiintoista, kun nopeus on justi ehkä heti alussa ajattelisi, että siihen menee aikaa, mutta siis sillai, pystytään tällaisessa tilanteessa osallistaa 150 ihmistä päätöksentekoon ja tekemään se nopeasti, niin niinpä. Se on tavallaan jotenkin hienoa. Niin. Mutta toki voi mainita, että siitä löytyy myös kritiikkiä, että joidenkin mielestä se tuli liian nopeasti, eikä kuitenkaan tarpeeksi selväksi. Yeah. Et ehkä niissä lähiryhmäkeskustelussa on ollut jotain puutteita, tai sitten se asia ei ole ihan niin kuin esitetty sellaisena, mitä se siellä delikokouksessa on. Että tässä on kuitenkin mahdollisuuksia tällaiseen niin kuin, tiedon niin kuin, hapertumiseen. Mm. Mutta kuitenkin tavallaan jotenkin ajattelisi, että on niin tietyllä tavalla kunnianhimoinen päätöksentekomalli, että jotenkin olettaisikin, että ei se nyt ihan ensimmäistä, tai että se vaatii jotain myös kokemusta ja tottumusta ton kaltainen. Toivottavasti jotenkin yleistyy muutenkin Suomessa mielenosoituksissa. Haluaisin nähdä muutenkin, että mielenosoituksiin tultaisiin läheisryhmissä, koska siinä on monet hyvät syyt. Ihmiset joo. Kokee turvalliseksi. Joo, todellakin me Elokopinissa ollaan niinku oppimassa tätä samalla kuin käytetään näitä hommia, niin me opitaan sitten tekemään entistä paremmin. Opitaan virheistämme ja opitaan onnistumisestamme. Joo, mielenkiintoista, tosi mielenkiintoista. Kiitoksia haastattelusta. Jatkakaa Deli-kokousta. Mun taustalla on tollainen ihmisrinki, joka on ilmeisesti tämä Deli-kokous, josta juuri äsken kuulin. Jotenkin tosi siistiä nähdä, että täällä mielenosoituksessa oppii myös kaikenlaista uutta. En ole tällaisesta päätöksentekomallista kuullut tai törmännyt tällaiseen. Joskus muistan, että jossain mielenosoituksissa on ollut tällaisia yleiskokouksia, mutta siihen on kaikki istunut rinkiin ja se on ollut tietyllä tavalla aikaa vievä prosessi. Eli kuten näkyy, taustalla on useita pieniä keskittyneesti keskustelevia ryhmiä. Tämä on nyt tämä Deli-kokous käytännössä, eli nämä äsken oli se isompi rinki, josta tuli jonkunlainen ehdotus. En tiedä, mistä keskusteluaiheesta on kyse. Nyt pienet ryhmät keskustelee siitä, sitten palauttaa aiheen takaisin yleiskokoukseen ja jonkunlainen päätös ehkä tulee, tai sitten palautetaan takaisin näille pienryhmille. Mutta hauska nähdä tällaista demokraattista mielenosoituksen keskellä tapahtuvaa päätöksentekoa käytännössä. Missä se meidän kontakti? Eli meillä oli aikaisemmin puhetta ekofasismista ja sitten toisaalta myös Elokapina-liikkeen valkoisuudesta ja tällaisesta kriittisestä antirasismista. Eli mitä tulee tähän antirasismiin, niin aikaisemmin puhuttiinkin siitä, että tavallaan haaste varsinkin Suomessa monilla yhteiskunnallisilla liikkeillä on, että ne on hyvin valkoisia, mikä sitten myös sulkee muita ihmisiä ulkopuolelle. Ja oli mielenkiintoinen keskustelu tästä, että tavallaan liikkeet joskus reagoi siihen sillain pinnallisesti, jotta saadaan se sisäinen kriittinen keskustelu pois alta. Et laitetaan vaikka kylttiä, että ei rasismia, ja ajatellaan, että sitten tästä ei tarvitse keskustella. Miten Elokapinalla tällä hetkellä on mennyt tämä? No, koko liikkeen puolesta en voi puhua, mutta itse kokenut nimenomaan nämä kysymykset hirveän tärkeiksi, koska toiminta pohjaa ilmasto- ja ympäristöoikeudenmukaisuuteen, jossa nämä välttämättömiä osakomponentteja. Mun näkemyksen mukaan niin parantamisen varaa on ihan tuhottoman paljon, melkein niin paljon, että hävettää. Ja on ollut positiivista, että ensimmäisiä askeleita siihen valkoisuuden niin kuin pohtimiseen, valkoisen ylivallan purkamiseen on otettu. Elokapina on perustanut antirasistisen työryhmän, joka tosi niin kuin pyyteettömästi yrittää edistää näitä asioita. Mutta sitten myös toistaiseksi ollaan myös kuultu niin paljon niin kuin kokemuksia asianomaisilta, että kun on tullut Elokapinan toimintaan, niin on saattanut kohdata mikroaggressioita ja näin. Että tavallaan jos halutaan, että on turvallinen kutsuva liike, niin silloin meidän pitää tehdä valkoisten ihmisten parempaa työtä siinä, että me ymmärretään se oma valkoisuus ja puretaan niitä ehkä sosiaalistumisen seurauksena syntyneitä ennakkoluuloja. Ennakkoluuloja ennen kaikkea kuunnellaan näitä yhteisöjä, jotka on ensisijaisia kärsijöitä tästä sorrosta.
kuten aikaisemmin puhuttiin, niin niitä tavallaan ongelmakohtia on useita. Että liikkeen alkupisteessä vallitseva valkoisuus luo sellaisen pullonkaula-ilmiön, että vaikka oltaisikin tosi hyvin näissä asioissa, mitä välttämättä ei vielä olla, niin silti asianomaisten suusta kuultuna niin täysin valkoiset tilat ei välttämättä ole kutsuvia. Mutta sitten just se, että ei kuitenkaan lähdettäisi sitten vaan vaikka representaation tai pinnalliseen antirasismin keinoin hiljentämään liikkeen ulkopuolelta tulevaa kritiikkiä tai tukahduttamaan sitä liikkeen sisäistä kriittistä keskustelua siitä meidän valkoisuudesta, niin on hirveän tärkeää, että ymmärretään, että ei ole mitään vippaskonsteja, vaan sitä kulttuuria pitää muuttaa juuriaan myöten. Ja sitten samaan aikaan vielä haasteena se, että monet ihmisryhmät kohtaa moniperustaista sortoa, ei-valkoiset kehot voi olla poliittinen tekonäky julkisessa tilassa tai transihmiset voi olla... Ei ole varaa valita, onko poliittinen vai ei, vaan saattaa kohdata niin kuin lukuisia sormuotoja ihan vain osallistumalla julkiseen elämään, niin sitten myös se, että ympäristöliike ei silleen oman inklusiivisuutensa tähden yritä jotenkin vastuttaa ja velvoittaa näitä ihmisiä ottamaan vielä yhtä sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kamppailua omille harteille. Eli voisiko sen tavallaan tiivistää, että tarvii ensinnäkin kuuntelua ja sitten myös vastuunkantoa valkoisilta aktivisteilta siinä, että aletaan purkamaan tätä valkoisuutta kriittisesti eikä tavallaan sysätä sitä, että se on tavallaan meidän tehtävä, meidän kamppailu käydä ja aloittaa ja pitää yllä eikä tavallaan sillain. Siis just näin, ja sitten sekin voi tuntua välillä epämukavalta, että just tavallaan hienoa, että me nyt valkoisina ihmisinä niin kuin pohditaan antirasistista kamppailua ja valkoisen ylivallan purkamista, ja sitten samaan aikaan koko ajan vähän silleen epävarma olo, ettei mene tavallaan puhumaan kenenkään muun yli, ja sen takia on vaan niin kuin avoin sille oppimiselle ja kuuntelulle. Mutta niinhän se on, että tavallaan me ollaan siinä asemassa, jossa rasismin vastainen kamppailu on suhteellisesti paljon niin kuin helpompaa, tärkeämpää ja suurempi velvollisuus kuin niille ihmisille, joita rasismi sortaa. Elikäs, me ollaan Mannerheimin tiellä. Tässä on varmaan melkein 2 tuntia ollut tie blokattuna. Minkä takia? No, me ollaan tässä vaatimassa Suomen hallitukselta ihmisoikeuksia, erityisesti lapsia ja köyhien maiden asukkaita kunnioittavaa ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaa. Me ollaan tässä ihan rakkaudesta sellaisia asioita kohtaan, mitä me halutaan suojella ja mitä me ajatellaan myös, että kaikki muutkin haluaa suojella. Joo, mitä mä oon kattonut, niin iso osa suomalaisista itse asiassa haluaisi niin kuin voimakkaampia ympäristötoimia, mutta silti kaikki tuntuu jotenkin kauheasti pykivään. Onko sulla tällä hetkellä toivoa tämän asian suhteen? No jos on, niin mikä antaa toivoa? Niin, no mä en ole ehkä toivotyyppi. Tai siis mä en koe toivon hirveästi virkaa mun omassa elämässä tai ajattelussa toiminnassa tällä hetkellä. Enemmän mä ehkä suhtaudun niin, että mä ajattelen, että muutos tapahtuu, jos se tosissaan yritetään tehdä. Et mun mielestä toivo voi olla hyvä juttu, mutta aika usein se tässä nykykulttuurissa mun mielestä on tarpeellisin silloin, kun ei oikeastaan usko, että asiat vois muuttua. Ja sitten on epätoivonen, niin sitten yrittää etsiä toivoa jostain. Ja no mä koen, että mä en tarvi toivoa, kun mä oon tekemässä tätä, koska mä uskon, että tää tulee toimia. Jos tuossa on mitään järkeä. Kyllä siinä mun mielestä on järkeä, mietin justiin, että tavallaan ehkä joillekin sellaisille, jotka, tai että se on ehkä Suomessa sellainen yleinen jotenkin, että no ei toi toimi tai jotain muuta. Kansalaistottelemattomuus, sillä ei Suomessa ehkä mitenkään hirveän pitkät perinteet on, ja vaikka olisikin, niin se on katkenut se perinne monta kertaa, jos vertaa vaikka joihinkin muihin maihin, britteihin, niin nyt vaikuttaisi, että täällä on paljon porukkaa. Onko tämä eniten väkeä, mitä Suomen Elokapinan tapahtumissa on ollut? Joo, tämä on selvästi eniten. Tässä on nyt about 4 kertaa enemmän porukkaa kuin viime syksynä tekemässä kansalaistottelemattomuutta. Eli valmiin myös tulee kiinni otetuiksi, jos poliisi päättää poistaa ihmisiä tästä. Eli on tämä selkeästi iso juttu, mitä me ollaan Suomessa tehty. Mikä fiilis sulla on siitä, onko tämä Elokapina tästä vielä kasvamassa? Mä ymmärtäisin, että se on ainakin tavoite. Joo. Mä sanoisin, että tämä on se startti tietyllä tää tavalla. Tämä startti, joo. Joo, pandemia alkaa helpottaa ja jengi tajuu, että kaikki on ihan vitu huonosti. Ja ihmiset myös näkee, että ei tässä ole mitään perättävää. Meillä on täällä ihan mukavaa, meillä on täällä kukkia ja hyvä meininki. Ja,
ei ole yksikään vihainen kuski yrittänyt ajaa meidän päälle ja poliisi ei ole ampunut meitä tai mitään tällaista. Positiivisia juttuja. Positiivisia juttuja, joo. Ja mä uskon, että ne kutsuu myöskin ihmisiä mukaan, koska ihan niin kuin sä sanoit, niin suuri osa jengistä haluaisi, että täällä tehtäisiin jotain. Joo, tuntuu, että täällä Suomessa ehkä on hankala jotenkin nostaa se perse penkistä sen eteen, että asioille tapahtuisi jotain. Mutta mä jotenkin itse uskon, että on paljon sellaisia ihmisiä, jotka on ehkä siinä vähän niin kuin aidan päällä keikkumassa, niin onko sulla jotain sanottavaa tällaisille henkilöille, jotka miettii, että ehkä toi voisi olla, mutta ei ehkä ihan tolla tavalla tai jotain? No ensinnäkin mä haluan toivottaa kaikki tervetulleeksi mukaan. Se on ihan eka juttu, koska me tarvitaan kaikkia, me halutaan kaikkia, kaikki on tervetulleet. Sitten sen lisäksi, jos on vähän epävarma tai jotain, niin tervetuloa meidän koulutuksiin. Me selitetään siellä ihmisille, miten ja miksi nämä jutut toimii. Ja sitten ehkä jos ihminen on myös epävarma, että toimiiko tämä, niin mä haluaisin, että ihmiset sitten kysyisi itseltään, mitä me sitten tehdään. Koska me ei järjetä kuitenkaan mielikuvitus maailmassa. Meillä ei ole loputtomasti vaihtoehtoja. Meillä on ne vaihtoehdot, mitä meillä on, ja sitten meidän pitää valita niistä. Ja me ollaan nyt valittu tämä, koska kaikki muu on epäonnistunut, ja tämä vaikuttaa siltä, että tämä voisi toimia parhaiten. Ja mä törmäsin tuossa sellaiseen, taisi olla jossain Redditissä, mutta tällainen ajatus, että ihmiset jotenkin sisäistänyt tällaisen skifi-aikamatkailuajatuksen, että jos meet jonnekin menneisyyteen, niin pienikin asia voi muuttaa kaiken. Mutta sitten samaan aikaan ihmiset on tosi apaattisia siitä, että mitä mä teen tähän aikaan, ei muuta mitään tulevaisuudessa. Mm. Se on jotenkin... Joo, kiinnostavaa. Itse piti sitä sellainen. Hauskana tavallaan sellaisena ajatuksena, että me tavallaan nähdään se, että pienet asiat saattaa muuttaa jotain, mutta ei me sitten jotenkin nähdä tässä hetkessä sitä aina välttämättä niin kirkkaasti. Niin, no se on se haaste, että jos sä haluat muuttaa radikaalisti asioita, niin se vaatii ihmiseltä jotain. Se vaatii sitä, että on valmis tekemään uhrauksia. Jos ajattelee Gandhin väkivallatonta vastarintaa, Gandhihan on pitkälti niin kuin yhdistellyt eri paloista tätä kansalaistottelemattomuusteoriaa, mitä sit monet liikkeet on käyttänyt myöhemmin, niin kuin Tolstoi ja Thoreau ja jainalaisuuden pohjalta, niin Gandhilla on yksi ajatus, että totuus, väkivallattomuus ja uhrautuminen on ne, mitä väkivallaton taistelija tarvii. Ja mä en nyt puhu tässä, että me oltaisiin pelkästään Gandhia seuraamassa tässä, me ollaan muutenkin hyvässä seurassa historiallisesti. Mutta se vaatii uhrauksia ja sen takia ihmiset mieluummin epäilee kuin uskoo, koska ehkä ne pelkää, että niiden pitäisi tehdä jotain, jos ne ajattelisikin, että ehkä toi toimii. Mm. Ja oma kokemus on ehkä ollut se, että ihmisillä ehkä muuttuu se ajatus siitä oman toiminnan vaikuttavuudesta sitten, kun osallistutaan toimintaan, varsinkin jotenkin, jos osallistutaan massa-aktioihin. Et sikäli mielestäni on tosi hienoa nähdä, että Suomessa on väkivallattoman kansalaistottelemattomuuden massa-aktioita, koska se ei ole mitenkään itsestäänselvyys täällä. Se ei todellakaan ole, ja mä voin kertoa, että se on vaatinut aika paljon. Yeah. Se on vaatinut aika paljon epämukavuusalueiden menemistä. Mäkin olen puhunut kymmeniä kertoa ihmisille sellaisia juttuja, mitä mä en vittu todellakaan haluaisi sanoa niille. Mm. Mutta mä oon sanonut silti, ja sitten ne itkee, ja sitten ne tajuu, että tämä on totta. Ja... Mm. Näin. En tarkoita korostaa itseäni, mutta pointtina vaan, että kyllä tässä on aika moni tehnyt aika paljon duunia. Mm. Joo, mä ymmärrän. Elokapinalla on tavallaan Briteistä tullut suhteellisen tällainen, niin kuin joku voisi sanoa, raskaskin organisaatiorakenne, mikä ehkä ottaa kans aikansa, että se alkaa jotenkin tuottaa hedelmää. Joo, siis kyllähän se järjestäytymisen tapa on, se on mennyt aika monimutkaiseksi. Se oli alun perin aika yksinkertainen. Musta tuntuu, että me ollaan palaamassa nyt kohti sitä ehkä vähän yksinkertaisempaa organisaatiosysteemiä, mikä tuntuu tosi hyvältä, koska se toimii paremmin. Mm. Mutta se, mikä on hyvä, että me ollaan saatu sieltä paljon, siis kyllä me ollaan saatu sieltä paljon tätä filosofiaa ja teoriaa ja tollaista. Että siellä on kuitenkin ollut ihmisiä, jotka on tutkinut näitä juttuja monia vuosia. Niin sanoisit, että Elokapina sillain tavallaan järjestäytymistavoilta ja toiminnalta Suomessakin kehittyy paikallisesti, eli kaikki ei tule suoraan enää niin kuin Briteistä. Joo, no ei ole oikeastaan pitkään aikaan tullut paljon enää Briteistä juttuja. Et Briteissäkin se liike on mennyt eri suuntiin ja se on niinku kasvanut ja se on laajentunut ja se on muuttunut ja kaikkea. Mutta kyllä siis tällä hetkellä tämä niinku organisoituminen, koulutukset, koulutusten sisällöt, no siis oikeastaan aika pitkälti tämä niinku DIY-meininkiä tällä hetkellä. Joo. Joo, hyvä kuulla. Jotenkin itse uskoo tavallaan, että se tarvii aina jonkun sen paikallisen version siitä toiminnasta, että sä teet
että se blueprint-ratkaisut ei välttämättä aina niin kuin yksi yhteen toimi. Että... Niin, se on totta. On erilaisia kulttuureja. Ja sitten se on aina tärkeää, että jos sä haluat tehdä kollektiivisesti ihmisten kanssa jotain, niin sun pitää tavallaan niin kuin tuntea ne ja olla niiden kanssa myös fyysisesti läsnä. Ja siinä mielessä se on tärkeää, että me ollaan tässä. Joo, se on sillä hienoa, että tämä on tosiaan lähtenyt. Nyt näyttää siltä, että korona toivottavasti helpottaa, niin heti tavallaan tässä hetkessä kadut on yhtäkkiä täynnä ihmisiä ja sellainen ehkä vuoden kestänyt toimettomuus. Mä oon ite miettinyt sitä paljon, että tavallaan tappoko korona kaikki yhteiskunnalliset. Siis vähän tänne päin. Joo, sorry. Tappoko korona kaikki yhteiskunnalliset liikkeet vai onko ihmiset jotenkin levännyt, miettinyt asioita, ehkä järjestänyt sillä ajatuksia päässään uudestaan, että mikä tää. Tämän vuoden kesä kiinnostaa itseä siinä mielessä, että mitä me nähdään kaduilla. Joo, mä luulen, että korona tavallaan antoi niin kuin pienen paussi. Ja mä oon kokenut ainakin, että erokapinas se on ollut ihan hyvä, koska se on antanut ihmisille aikaa myöskin oppia ymmärtää paremmin tätä niin kuin yhteiskunnallisen muutoksen mekanismia, kansalaistottelemattomuuden teoriaa, koko tätä kuvioa. Me osataan nykyään kommunikoida sitä paljon paremmin eteenpäin. Ja myös ehkä korona on sitten ehkä näyttänyt yhteiskunnasta, nämä on nyt kliseisiä huomioita, mutta sen tietynlaisen haavoittuvaisuuden, mutta myöskin sen, että asiat voi muuttua aika nopea. No, nämä on peruskuvioita, mutta silleen, kyllä mä uskon, että... Ne, musta tuntuu, että nykyään jotenkin, että niitä kliseisiä huomioita tarvitaan, tai sellainen, se on jotenkin sellainen asia, mitä ehkä sitten vähän... En tiedä, onko jotain täkäläistä juttua, että niitä vähän hävetään, saa siellä kliseisempiä juttuja. Niin, pitäisi aina keksiä jotain originaalia. Niin, originaalia kauhean monimutkaista ja sitten ehkä joku yksinkertainen juttu jossain kohtaa. Joo, joo. Haluaisi kuulla senkin. Jep. Ja. Mutta kiitoksia haastattelusta. Kiitos Dimitri, kiitos sulle. Joo. Tosi paljon. Kiitos. Eli siellä ilmeisesti jatkuu vielä kokoukset, en tiedä mitä päätetään, loppuuko mielenosoitus vai ei, seuratkaa sitä jostain muualta. Mä lähden nyt kohti Tamperetta, mutta toivottavasti mä sain selvitettyä teille edes jossain määrin, että mistä elokapinassa on kyse. Mä ainakin itse opin tänään tosi paljon ja jos ihmisiä kiinnostaa ilmastotoiminta, niin mä oon hyvin vaikuttunut siitä, mitä mä oon tänään täällä nähnyt ja suosittelen kyllä kaikkia ottamaan sitten selvää, että missä on lähiä. Elokapinaryhmä, miten toimintaan pääsee mukaan ja ehkä etsiin sieltä sen oman tavan toimia ilmastonmuutosta vastaan. Kiitoksia.